Ja tervetuloa ja hienoa, että olen päässyt tänne alustamaan vaikuttamisen vuoden kunniaksi. Joo. Eli osallistamisesta yhteisluomiseen. Osallistaminen, jos nyt ajatellaan sitä lähtökohtaisesti, niin vaikka maankäyttö- ja rakennuslain mukaan, niin on sitä, että ne, jotka esimerkiksi kaavasta vaikuttuu, kaava tuottaa vaikutuksia sitten toteutuessaan, niin ovat tervetulleita ja jopa kannustettuja osallistumaan kaavan valmisteluun. Ja siihen tämä suomalainen lainsäädäntö on hyvin valmistautunut. Menetelmällisesti kaava ja kaavan osallistavuus on aivan huippuluokkaa. Mutta tietysti kysymykset sitten nousee siitä, että mikä se milloinkin se kaavan sisältö on. Eli tässä ikään kuin tämä mun kontrastini tähän osallistamiseen, eli se on se kaavajärjestelmä ja osallistavuuden tukemiseksi ja vahvistamiseksi luotu järjestelmä, joka on olemassa. Ja sitten on jotain, mitä mä tässä olen nyt kutsunut yhteisluomiseksi. Voisi sanoa, että se olisi englanniksi co-creation. Ja sillä mä nyt pyrin niin kuin siihen, että se ei niin kuin riitä tämä osallistaminen ja kansalaisten kutsuminen, vaan se, että sen yhteistyön ja sen tekemisen pitäisi olla sillä tavoin sisällöllisempää, että se muuttaisi tapoja. Ei pelkästään niin, että siitä riemusta, että päästään kertomaan omat mieltymykset ja tavoitteet, vaan se, että se aikaansaannos on sellainen, että se muuttaa sitä tapaa, jolla ollaan. Eli se vaatii yhteiskunnallisia rakenteellisia muutoksia, ja ne rakenteelliset muutokset toki voi olla pieniäkin, ei niitä tarvitse isoja olla. Ja se, että sitten alkaa niin kuin erilainen toiminta lähteä käyntiin. Eli siinä mielessä se vie tätä osallistamista hivenen pidempään, olematta tosiaan mitenkään suoranaisesti vallankumouksellinen ajatus, mutta se, että pyritään tapojen muuttamiseen. Ja jos tapojen muuttamisessa onnistutaan ja jos siihen nyt lähtökohtaisesti lähdetään keinoja etsiin, niin puhutaan pitkäjänteisyydestä. Ei tässä tarvitse mennä yksilöllisiin tapoihin, kuinka hankala niitä on muuttaa ja miten joskus onnistutaan luomaan sellainen mikroympäristö itselle, että tavat muuttuu. Mutta voidaan puhua myös laajemmin yhteiskunnallisista tavoista, rutiineista ja käytännöistä, joita yhteiskunnallisessa päätöksenteossa ja suunnittelussa on, niin niiden muuttamisesta lähinnä tässä on pitkälti kysymys. Joo. Tässä luentosarjassa kaiken kaikkiaan on tämä meidän PALO-projekti, jota Suomen Akatemian strategisen tutkimuksen neuvosto rahoittaa, niin on ollut vahvasti mukana. Osallistuminen pitkäjänteisessä päätöksenteossa on siinä tämä meidän kantava teema. Ja tähän me pestin kalvolle nyt ne työpaketit, joita meillä tässä hankkeessa on. Miten me ne seuraavan 4 vuoden tai nyt enää seuraavan 2 vuoden aikana tullaan tutkimaan. Kaisa Herni Tampereen yliopistosta päätöksenteon dynamiikkaa tutkii. Oopo Akademiin Lauri Rapeli VP2:ssa tutkii taas niin kuin kuntapäättäjien ja eduskunnassa olevien päättäjien päätöksentekoa ja virkamiesten toimintaa ja sitä, että mikä päätöksenteossa ja siinä suunnittelussa on niitä tekijöitä, jotka tekee lyhytjänteisyyden läsnä olevaksi tai niin kuin vallitsevaksi ja se pitkäjänteisyyden tavoittelu on vähän hankalampaa. Ja kansalaisen aktivoiminen pitkäjänteisessä päätöksenteossa on sitten taas Maija Setälän Turun yliopiston politiikan tutkijan työpaketti ja siinä tehdään kokeiluja. Kansalaisraatio on muun muassa yksi. Ja sitten on tämä meidän luonnonvarakeskuksen työpaketti, jos me katsotaan pitkäjänteistä ympäristöhallintaa. Ja meillä on siinä ollut Varsinais-Suomi, tai sanotaan Lounais-Suomi, meidän tapausalueena. Ja nimenomaan tämä Varsinais-Suomen luonnon arvojen ja varojen vaihemaakuntakaava on siellä meidän yksi tärkeä prosessi. Mulla on sitten tuossa kalvo. Katsotaan se prosessi, mitä me tutkitaan, toiminta tutkimuksellisesti. Mutta sen lisäksi sitten meillä on myös osa- tai alatyöpaketti, jos katsotaan neuvottelevaa taloudellista arvottamista. Ja siinä kyseessä on tämä tuulivoiman suhde suojametsiin ja asukkaisiin. Eli minkämoisia järjestelyjä voitaisiin saada aikaiseksi niin, että metsänomistajat jättäisi suojametsänsä pystyyn ikään kuin säästämään nämä asukkaat haitalliselta maiseman vaikutuksilta. Eli tällaista lähdetään kokeilemaan. Siinä jo osatyö on tehty, mutta nyt lähdetään käytännössä kokeilemaan sitten sellaista neuvottelevuutta. Näin. Ja sitten meillä oli myös työpaketti
koskien maakuntauudistuksen vaikutusta kunnalliseen ja maakunnalliseen suunnittelujärjestelmään, mutta sitä me nyt pikkusen muutetaan tässä, koska sitä muutosta ei nyt sitten tullut. Tämä mä jo tuossa mainitsin, että miten tämä meidän työn ja yhteisluomisen lähtökohta on pitkälti tämä maankäyttö- ja rakennuslain näkemys siitä, että mitä on tämä osallistaminen ja mikä sen tavoite on. Eli kaavoitusmenettely tulee järjestää ja suunnittelun lähtökohdista, tavoitteista, mahdollisista vaihtoehdoista kaavaa valmisteltaisiin tiedottaa niin, että alueen maanomistajilla ja niillä, joiden asumiseen, työntekoon tai muihin oloihin kaava saattaa huomattavasti vaikuttaa, sekä viranomaisilla ja yhteisöillä, joiden toimialaa suunnittelussa käsitellään, on mahdollisuus osallistua kaavan valmisteluun, arvioida kaavoituksen vaikutuksia ja lausua kirjallisesti tai suullisesti mielipiteensä asiasta. Tämä on se prosessi, jota me ollaan nyt sitten Varsinais-Suomessa lähdetty tutkimaan. Siellä on kaavaprosessi lähtenyt 2015 liikkeelle ja meidän palohanke käynnistyi 2017 syksyllä. Eli siinä oli ehtinyt tässä vaihemaa, kun kaavassa tapahtuu monenlaisia asioita. Ainakin tämä osallistumisen arviointisuunnitelma oli tehty ja kaavoittajat kokos tausta-aineistoa kaavan perustaksi. Et sitä oltiin tekemässä siinä, kun me mentiin mukaan. Ja erityisesti sit se kohta oli meille tärkeä, kun tämä valmisteluaineisto tuli julkisesti nähtäville ja kansalaiset saattoi antaa siitä mielipiteensä. Eli siitä kohtaa me lähdettiin tekemään sitten yhdessä kaavoittajien kanssa luonnonvarafoorumeita. Ja tämä on nyt se kohta, missä tämä niin sanottu lainkirjain ylitetään ja aletaan tekemään sellaista vuorovaikutusta tai yhteistyötä tai yhdessä luomista, jota ei laki edellytä. Noin 5 vuotta on Varsinais-Suomessa ollut jo luonnonvarafoorumi käsitteenä ja semmoisena toimintaverkostona olemassa. Ja nyt me sitä lähdettiin sit yhdessä kaavoittajan kanssa tosiaan kehittämään eteenpäin. Eli että minkämoisia työtapoja voitaisiin kokeilla ja käyttää. Mutta yhtä kaikki tämän kaavan 3 tavoitteeseen. Biotalouden edistäminen, luonnonarvojen vaaliminen ja sitten tämän virkistyskäytön ja retkeilyn turvaaminen. Niin näiden ympärille me rakennettiin sitten 6 työpajaa. Se ensimmäinen työpaja, kun tuossa sanotaan, että meillä oli 8, niin käsitteli näitä valmisteluaineiston mielipiteitä, siitä annettuja mielipiteitä, ja viimeinen sitten veti yhteen. Mutta yhtä kaikki siinä me lähdettiin kaavoittajien kanssa viemään asioita eteenpäin niin, että tehdään pienryhmissä töitä. Tietenkään tämmöinen työryhmätyöskentely ei ole mitenkään erityisen uutta, mutta se, että miten se tuli siinä kannustettua niin, että nämä osalliset uskoisin, niin tuli kohtuullisen rohkaistuiksi siitä, että sillä työskentely on ollut merkitystä, koska nimenomaan kaavoittaja hakee strategisia kaavamerkintöjä. Sellaisia merkintöjä, jotka kiinnittää toimijoiden huomioon, kevyesti ehkä velvoittaa johonkin suuntaan, ainakin sitä kautta, että huomio kiinnittyy johonkin olennaisiin asioihin ja näin. Niin tämä kevyys tai keveys, uskoisin, sain näissä työryhmissä aikamoisen innostuksen aikaa ja siellä konkreettisesti mietittiin just näihin 3 tavoitteeseen liittyviä tämmöisiä strategisia merkintöjä, esimerkiksi kehittämisperiaatemerkintöjä. Mutta mä en mene tässä nyt siihen näihin sen syvemmälle, osin sen takia, että tämä kaavaprosessi on viivästynyt. Alun perin kaavaprosessin tai kaavaehdotuksen piti tulla näytille viime keväänä, kevättalvella, mutta näin ei ole käynyt, vaan se on viivästynyt ja nyt se tulee tammikuussa 2020, se on noin vuodella lykkääntynyt. Ei mistään dramaattisista tekijöistä, vaan siitä, että on ollut työvoimapulaa tätä asiaa viemään eteenpäin. Ja meille tutkijoille se on tietysti ollut myös sinänsä hyvä, että me ollaan saatu enemmän aikaa miettiä, mitä tapahtuu. Ja nyt me ollaankin katsottu tätä, tuossa kun lukee tämä luonnonvarafoorumi 9, niin ollaan nimenomaan sitä työstetty ja sen aineisto on käyty läpi, koska tämä foorumi nousi esiin ja jopa välttämättömäksi sen kautta, kun sitä ennen tuossa näkyy, että keskustelut kuntakaavoittajien kanssa, maakuntakaavoittaja kävi keskustelua kuntakaavoittajien kanssa, niin niissä nousi esiin epäilyjä ja epävarmuutta ja huolta koskien just näitä strategisia merkintöjä. Niin siinä sitten kaavoittaja katsoi parhaaksi, että pitäisi ja kannattaisi järjestää foorumi vielä, missä viranomaiset, että missä ikään kuin näiden strategisten merkintöjen ja oikeusvaikutuksia käytäisiin läpi. Ja sitten sitä, että miten viranomaiset näkee, että esimerkiksi kehittämisperiaatemerkintä vaikuttaa heidän päätöksiinsä, jos puhutaan luvittajasta tai jos puhutaan ELY-keskuksen viranomaisesta. Niin sitä aineistoa me ollaan nyt käyty läpi ja ollaan kirjoittamassa siitä
että miten tämä yhteisluomisen prosessi nyt on tuottanut ensimmäisen näkymän siitä, että mitä tämä kehittämisperiaatemerkintä voisi olla. Koska se on kohtuullisen yhdessä työpöydällä tai ryhmätöissä ja tämmöisessä prosessissa tehty ne alustavat merkinnät. Ja myös se määritelmä, tuossa seminaarissa käytiin läpi niitä määritelmiä, joita näille kehittämisperiaatemerkinnöille koskee, niin sitten kalankasvatusta tai vesiviljelyä tai yhtenäisiä metsäalueita tai virkistyskäyttöpotentiaali, niitä keskusteltiin ja niistä vedettiin yhdessä viivoin. Kursiivilla näkyy sitten ne kaavan vaiheet, jotka on vielä ikään kuin tulolla. Mutta se, niin kuin mä tuossa sanoin, että viittasin tähän yhteisluomiseen käsitteenä. Ja kun me ajatellaan, että nyt kun kaavoittaja tekee strategisia kaavamerkintöjä, niin kuinka paljon se lopulta vaikuttaa siihen, miltä maailma näyttää 10 vuoden päästä tai 20 vuoden päästä. Se on pitkälti toki kiinni siitä, että miten yksityiskohtaisemman kaavoituksen tekijä tottelee tai seuraa maakuntakaavaa. Ja kuinka paljon siitä tullaan tekemään poikkeamia. Eli sanotaanko sen yhteisluomisen tärkein elementti, eli toimeenpano. Ja sitten ne seuraamukset, jotka tässä seuraa, niin nehän on tämän kaavan ja tämän prosessin tuolla puolella. Kun nähdään, mihin tämä päättyy. Kaava hyväksyminen. Ja usein just tässä kohtaa, tai sanotaan näin, että osa kiinnostuksesta loppuu tuohon. Että mitä tuosta nyt sitten seuraa, niin se on osin myös meidän tehtävä pohtia sitä ja kenties tehdä uusia tutkimusprojekteja sitten sen suhteen, että katsotaan ja evaluoidaan sitä, että miten tästä seuraa. Ikään kuin kuntatasolla, sitten kun lähdetään yksityiskohtaisempaa kaavoitusta tekemään tämä maakuntakaava ehdoilla. Mutta se, mä haluan nyt niin kuin hiukaksi aikaa, tai tehdä muutaman hypähdyksen tästä maakuntakaavasta ja kaavoittajan työstä semmoiselle kentälle, joka ei ole ehkä ihan niin selkeä, se ei näytä ihan tältä. Ja sitten seuraamukset, me päästään katsoa niitä just tämän toimeenpanon kautta. Että mitä sitten tapahtuu, kun politiikka on muotoiltu. Voidaan nyt ajatella tässäkin, että kaava on politiikkaa, politiikan tekoa, koska siinä jonkunlaista ihmisten toiminta ohjataan tonne eikä tonne. Näin. Mutta minulla on nyt esimerkkinä tässä, yritän käydä lyhkäisesti läpi, että mitä on tapahtunut. Kun ollaan tehty yhdessä jotain, niin mitä on tapahtunut? Ja ehkä pohdin vähän sitä, että miksi. Tämä liittyy nyt siihen, jos yhdessä luodaan jotain, niin sen pitäisi sen seuraamuksen pitäisi näkyä jonkun aikaa ja myönteisenä, koska yleensä jos politiikkaa tehdään, pyritään onkin myönteiseen. Se kuuluu siihen ikään kuin pelihenkeen. Mutta tässä kohtaa, onko meillä jotain pointteria? No täällä nähdään. Tämä on susikanta. Ja täällä on vuosi 2006 ja täällä on vuosi 2019 ja tämän harmaan syvyys kertoo ikään kuin se vaihtelun väli, jolla oletetaan susikannan tuolla tietyllä hetkellä olleen. Mutta mä haluan nostaa tämän esiin siitä syystä, eli että tämä aika täällä, missä mä pyöritän tätä kursoria, niin silloin Suomessa tehtiin ensimmäistä susikannan hoitosuunnitelmaa. Siitä järjestettiin 30 tilaisuutta ympäri Suomea, ja jotkut deliberaatiotutkijat kutsuu sen kaltaisen deliberaatio kuumaksi deliberaatioksi. Järjestettiin isoja yleisötilaisuuksia, missä päästettiin tunteet valloille ja kerrottiin, miten asiat on ja miten niitä pitäisi olla. Mutta tämä prosessi kesti kuitenkin useamman vuoden, pari vuotta, niin siinä aikana, mä en sano, että tässä olisi kausaaliyhteyttä sen prosessin ja susikannan vahvistumisen välillä, mutta ne näyttää samaan aikaan tapahtuneen. Eli jotain on sallittu tapahtua. Viittaan nyt lähinnä salametsästykseen, jos tällä nyt siihen on ollut vaikutus, mutta yhtä kaikki. Ja sitten tämän kannanhoitosuunnitelman jälkeen, joka tuli voimaan tuossa 2007, niin toi 2005 anteeksi, 2007 tapahtui niin, että EU-tuomioistuin tuomitsi Suomen susikannan, sanotaanko, poikkeamisluvilla, huonosti metsästyksen järjestämisestä poikkeusluvilla. Eli valikoimattomasta metsästyksestä, eli metsästettiin yksilöitä, jotka ei välttämättä ollut vahingon aiheuttajia. Mutta yhtä kaikki, tämän jälkeen susikanta heikkeni, kunnes sitten täällä 2014-2015 ryhdyttiin uudelleen tekemään ja päivittämään susikannan hoitosuunnitelmaa. Tällä kertaa meillä oli Akatemian luonnonvarakeskuksen tai silloisen RKTL:n tutkijoilla, meillä oli akatemiahanke, jossa me just nimenomaan tutkittiin reviiritason susikannan hallintaa. Niin silloin me taas harrastettiin niin sanottua kylmää deliberaatioa. Me kutsuttiin ongelmakeskeisiin työpajoihin toimijoita reviiritason ratkaisuja keksimään.
Ja sen prosessin aikana taas sattuu ikään kuin, että sen prosessin aikana susikanta vahvistuu, mutta sen jälkeen jälleen toi susikanta sitten lähti tota laskuun. Ja nyt on sitten kolmatta kertaa susikannan hoitosuunnitelman päivitys käynnissä. Ja se, mikä nyt on lykästänyt, nyt on jälleen deliberaatio käytetty, mutta se, että nyt Suomi ja Luonnonvarakeskus sai Life Plus-rahoituksen susikannan hoitoon. Eli useampi vuotinen projekti on tulossa. Ja se mahdollistaa nyt sen, että toiminnat saadaan ehkä niin järjestettyä ja suunniteltua alhaalla, keskitasolla ja sitten myös ikään kuin poliittisten päättäjien tasolla, sanotaan myös EU-tasolla, että niin kuin tämän jälkeen nyt tämä susikanta ei välttämättä lähdekään laskuun, vaan jatkaa nousuunsa. Koska näillä molemmilla kerroilla, kun tämä kanta vahvistui, niin näillä molemmilla kerroilla ei enää myönnetty pelkästään vahinkoperustaisia lupia susien kaatamiseen, vaan myös tämmöisiä niin kuin hallinnallisia tai manageriaalisia, kannanhoidollisia lupia. Eli silloin metsästystä lisättiin, mikä osin näkyy just siinä, että susikanta heikkeni. Ja tässä jos sitä ajatellaan tämmöisen yhteisluomisen näkökulmasta, niin siinä varmaankin on jälleen kun on saatu kannanhoitosuunnitelma tehtyä, mitä sen jälkeen tapahtuu. Niin siinä on joku asia, ei ole mennyt niin kuin sen toivottiin menevän, koska kanta lähti laskuun. Ja tuossa vuonna 2015-2016 60 reviiritason toimenpidettä, siis koko valtakunnantason toimenpidettä, niin yhtä kaikki, paljon toimenpiteitä, mutta silti susikanta lähtee laskuun. Sen takia, että susi tapetaan tai jää auton alle tai muista syistä kuolentuu niin runsaasti. Yhtä kaikki, että siinä jälleen se toimeenpano tuotti ongelmia. Ja nyt tämä seuraava kannanhoitosuunnitelman päivityksen jälkeen niin jää nähtäväksi. Nyt on edellytykset hyvät sille, kun on tämä kannanhoitosuunnitelma ja LIFE-projekti. LIFE-projekti on tukemassa tätä kannanhoitosuunnitelmaa. Mä otin toisen esimerkin, joka on myönteinen esimerkki, molemmallakin tapaa. Metsäpeura ja tunturipeura kuuluvat Suomen lajistoon, mutta hyvin kauan aikaa sitten jo metsäpeurakin kutakuinkin hävitetty. Ja 1920-luvulla on ollut käytännössä pois. Toisen maailmansodan jälkeen Neuvosto-Karjalasta tulee muutama Kainuuseen. Ja siitä sitten palautusistutuksen tai palautuksen kautta se kanta saatiin Suomessa elää vahvistumaan 80-luvulla. Mutta se kanta ei ole vahvistunut kovinkaan paljon, niin nyt sitten 2000-luvun, 2010-2013, niihin aikoihin riistahallinto alkoi miettiä sitä, että pitäisikö sitä uudelleen palauttaa. Ja tässä on nyt kolme paikkaa merkitty alueita, jotka elinympäristönä talvi- ja kesälaitumet sopii metsäpeuralle. Kolme paikkaa. Niin meille tutkijoille tuli sitten tehtävä miettiä sitä, että jos nämä sopii metsäpeuralle nämä paikat, niin sopiiko nämä ihmisille? Mitä ihmiset on mieltä siitä, jos palautetaan metsäpeuraan? Niin me tehtiin ikään kuin vaikutusten arvioinnin näkökulmasta, tehtiin tarkastelu siitä, että miten ihmiset suhtautuu näihin vaikutuksiin, jos metsäpeura tulee. Se ei välttämättä ole meille suuri yllätys se, että siihen suhtauduttiin siihen lain palautukseen myönteisesti. Ja myös se, että mikä on yllättävää itse asiassa, jos puhutaan riista-asioista, niin usein tulee tietyt leirit, on metsästäjät, on nämä ryhmät ja hallintoryhmät ja näin. Niin metsäpeuran palautus teki sen, että kun me tehtiin siellä niin sanottuun kuumetodiin perustuva väittämälajittelu niistä vaikutuksista, niistä tuloksista, että miten nämä ryhmäytyi sitten nämä väittämien lajittelut, niin ei löytynyt intressiryhmiä, vaan ne lajittuu muiden seikkojen mukaan. Eli intressit ikään kuin jäi tämän kohdalla ikään kuin sivu. Ja se, mikä sopii tähän, on se, että hyvin vahvasti nousi esiin näissä jokaisessa klusterissa metsäpeura itseisarvo. Se on myös aika harvinaista kuitenkin lajin kanssa, jota myös metsästetään. Ja se, mikä nyt liittyy tähän yhteisluomiseen tai siihen ikään kuin tämmöiseen niin kuin toimintavalmiuteen tietyn politiikkatavoitteen eteen, niin on se, että me kysyttiin siinä, kuinka moni näistä, näihin meillä oli työpaikat järjestetty näissä kolmessa paikassa, plus sitten yhdessä myöhemmin, ja kuinka moni heistä haluaisi osallistua siihen palautukseen liittyviin niin kuin konkreettisiin työtehtäviin. Niin se oli varsin
innostunutta se osallistumisalttius. Tavallaan niin kuin lupaus siihen, että osallistutaan töihin. Mikä osoittaa sen, että siihen ollaan valmiit myös satsaamaan sen lajin ikään kuin palautumiseen. Mikä osoittaa sitä, että ollaan valmiita tekemään, niin kuin näkemään vaivaa ja olemaan mukana siinä. Eli sitä voidaan niin kuin ihan hyvin katsoa sen tämmöisen niin kuin yhteisluomisen näkökulmasta, että haluttiin luoda edellytyksiä, että se laji pärjää. Mutta sinänsä mielenkiintoisesti tosiaan, sitten kun löytyy valikoituvia yksi paikka Seitsemisen alue, Seitsemisen kansallispuiston seudulla, niin kuin toi Lauhanvuori, tämä alue tuli sitten lopulta valittua, ja tässä on vieressä toi Seitseminen, niin me tehtiin myöhemmin sama tutkimus samoilla menetelmillä siellä, niin se osallistumisalttius, se valmius, ei ollut enää ihan samaa luokkaa kuin näissä kolmessa muussa. Ja se mielenkiintoisesti ehkä on sitä, että silloin oli jo päätetty suorittaa tämä palautus. Eli enää ei tarvinnut luvata. Mikä tavallaan toi sitä realismia myös siihen, että tämä homma hoituu ilman meidän eforttiakin. Mikä ei välttämättä ole yhteistuumisen idean kannalta hyvä tulos, mutta se on myös inhimillinen tulos, että mieluummin vähemmän vaivaa kuin enemmän. Mulla on sitten vielä yksi, mulla on tämmöisiä esimerkkejä, jotka on, tässä on nyt nimenomaan 4 eläimiin liittyvää esimerkkiä, että mitä konflikteja on ja miten niitä yritetään ratkaista. Niin kuin äsken esimerkki metsäpeuraan ei liity mitään muuta konfliktin siementä kuin oikeastaan kuin se, että se potentiaalisesti aiheuttaa maataloudelle vahinkoa, mutta näillä seuduilla, joissa sitä on, niin ne vahingot on verrattain pieniä. Mutta se, että saa nähdä nyt, ja mikä varmaan pitää myös paikkaansa, että metsäpeurat omalta osaltaan houkuttelee suurpetoja. Eli tavallaan, jos palautusta tehdään ja kun niitä on, pitää myös kontrolloida sitten ikään kuin, tai jollain tavoin pitää huolta siitä petokannasta. Eli nämä on niitä sellaisia kohtia, joissa saattaa pientä ristiriidan itua olla, ja niin kuin onkin. Mutta sitten on tämä porokysymys, ja minulla on esimerkki Kuusamon seudulta. Siellä on, meillä on Paloma-niminen hanke, jossa tutkitaan sitä, että millaisilla ratkaisuilla saataisiin sovitettua niin toimintoja, että porot, maatalous ja virkistyskäyttö, eli mökkeily, mahtuisivat samaan maisemaan. Ja me lähdettiin sillä liikkeelle, että meillä on 2 työtehtävää. Ensimmäinen ikään kuin haalii kansalaisilta näkemyksiä siitä, että mikä on vialla. Eli tämä tulee ikään kuin sitä kautta, että meillä on porovahtipalvelu. Meillä on puhelin, johon on saattanut kesän ajan soittaa ja kertoo, että poro on pellolla, poro on pihassa, poro on siellä sun täällä ja se pitää saada pois. Toki tämä henkilö voi soittaa suoraan paliskuntaan ja kertoo, että tilanne ja paliskunnasta tullaan korjaamaan porot pois. Mutta nyt tämä palvelu tehtiin sitä varten, että voivat soittaa meille ja me välitetään sitten tieto paliskuntaan. Niin me ollaan kesän mittaan saatu soittoja ja sitten täytettyä Vepropol-kyselyä, joka on 2 eri vaihtoehtoa. Me ollaan 400 kappaletta saatu yhteydenottoja. Ja tämä kartta kertoo nyt ne seudut, joilta näitä soittoja on tullut. Mitä keltaisempi on, niin sitä enemmän tulee. Eli nähdään, että täällä ei ole mitään ongelmia, mutta ei siellä ole muutama sellainen paikka, josta tulee ongelmia. Tai jossa on ongelmia, ilmiselvästi. Eli tämä johdattaa jäljille, mutta toisaalta paikalliset hyvin tietää, missä näitä ongelmakohtia on. Mutta se, mitä tästä nyt sitten, mikä on niin kuin eteenpäin menoa, joka ei suoranaisesti koske täällä olevia poliittisia päättäjiä, vaan enemmänkin paikallisia, on se, että toinen kokeiluaspekti tässä on yhteistyöryhmän perustaminen. Eli semmoinen muutama hengen ryhmä, jossa on maanviljelijöitä, paliskuntain edustaja, kunnan edustaja, mökkiläisten edustaja ja sitten on niin sanottu puolueeton taho pitämässä puhetta siitä. Maakuntaliitosta tuli puheenjohtaja tähän ryhmään. Tämä on nyt se seuraava askel, kun mietitään sitä, että miten saadaan yhdessä ratkottua ongelmia. Ja päästään kohti ehkä sitä yhteisluomista, että päästään kohti ikään kuin niitä konkreettisia toimia. Niin on se, että toivomuksena on, että yhteistyöryhmä tarttuu nyt sitten näihin. Erityisesti näihin kohtiin, jotka tuolla näyttäytyy keltaisena tai punaisena, missä ilmiselvästi ongelmia. Niin yhteistyöryhmä omalla tahollaan sitten katsoo sen, että miten tästä eteenpäin. Me hanke jatkuu vielä tämän vuoden. Meillä on ensi viikolla Kuusamossa seminaari, jossa me tullaan esittelemään niitä porovahtipalvelun tuloksia ja sitten myös tämän yhteistyöryhmän ensimmäisiä askelia, kun 2 kokousta ollut.
että mitä siinä järjestäytymisessä ja itselle annettavan tehtävän määrittelyssä on haasteellista. Koska se on selvää, että jos on ollut konflikteja, ajanoloa, niin pelkästään ryhmän perustaminen ei niitä konflikteja näin vaan ratkaise. Vaan se, että siinä pitää päästä konkreettisiin toimia ja nimenomaan sitä kautta, että saadaan, jos on aidoissa vikaa, niin saadaan aitoja kuntoon ja niin edelleen. Saadaan askeleelta vietyä asioita niin sanotusti parempaan suuntaan. Mutta tämä antaa hyvät lähtökohdat sille. Sille nimenomaan sille niin sanotulle yhteisluomiselle, eikä pelkästään, että osallistetaan. Vaikka tässäkin sitä elementtiä on, kun ihmiset on saanut soittaa, mutta kukaan viranomainen ei ole kannustanut soittamaan, vaan se on ollut palvelu, joka on ollut käytössä. Jolle. Tämä oli esimerkki. Otetaan vielä sitten yksi esimerkki, joka on paljon puhuttanut ja aiheuttanut kansainvälistäkin keskustelua, on Tenon lohi. Et niin kun, jos lähtökohtana on se, että Teno on maailman rikkain, tätä ei pelkästään utsjokelaisilta tarvitse kysyä, vaan tutkijoilta, niin Teno on maailman rikkain, luonnon monimuotoisuudelta ja lohikannalta on maailman rikkain lohijoki geneettisesti. Ja kalastuspaineen vuoksi hallinto katsoi parhaaksi vähentää kalastuspainetta 30%, ja tähän perustuu se niin sanottu Tenon kalastussääntö, joka tuli voimaan 2017. Kalastuspainetta vähennetään matkailijoilta, yrittäjiltä, saamelaiskalastajilta, näin. Vähennetään kalastusta, jotta myös näille latvojen sivujoille riittää kalat pääsee kutemaan. Eli että suojellaan Tenon lohta. Tämä on onnistunut hyvin. Nyt kun se kalastuspaine on vähentynyt, niin lohikanta on vahvistunut. Mutta se, mitä jostain syystä hallinto ei tullut ottaneeksi huomioon, on se, että siellä oli myös asianosaisia tai osallisia, jotka jollain taholla olisi ehkä enemmän omasta mielestään nyt ainakin halunneet olla mukana päätöksiä tekemässä. Puhutaan nyt saamelaisyhteisöstä tai sitten muista paikallisista toimijoista. Eli tästä on nyt noussut kovakin keskustelua, että miten näin. Mutta yhtä kaikki tämä vuorovaikutus, osallistaminen ja siitä yhteisluomisen suuntaan menevä prosessi nyt tämän Tenon lohen osalta ei kovin hyviä pisteitä saa. Mä olin pari vuotta sitten Arktisen tutkimusohjelman seminaarissa, jossa oli paneelikeskustelu ja siellä oli tämmöinen co-management ja yhteisluominen oli teemana. Ja siinä sitten samassa paneelissa oli Anni-Siiri Länsman, Kielakas-instituutin johtaja Oulun yliopistosta. Ja mä puhuin siinä co-creationista, eli tästä yhteisluomisesta, että miten mennään yhteen ja saatetaan sitä kautta asioita eteenpäin, myös Tenolla. Eli se on niin kuin se ainut tie. Ja nythän siellä on jo monenlaista tällaista yhteistoimintaa, on se sitten kannan seurantaryhmää tai on se sitten tutkimusryhmää ja näin. Että siellä on niin kuin monenlaista tämmöistä yhdessä tekemisen uutta mallia olemassa jo käytännössä, mikä on hyvä asia. Mutta joka tapauksessa Länsman sanoi mulle, että ensiksi pitää saada nämä perustavanlaatu olevat oikeuskysymykset kuntoon ja vasta sitten alkaa harrastamaan co-creationia. Ja siihen tilanteessa voinut muuta sanoa muuta kuin, että aivan oikein, näinhän sen täytyy olla. Ja jos me ajatellaan sitä, mistä mä lähdin liikkeelle, että yhteisluominen, että sen tarkoitus on muuttaa tapoja, se miten me ollaan, niin se väistämättä lähtökohtaisesti silloin muuttaa myös oikeuksia. Mutta se, että miten nämä oikeudet muutetaan, se on tässä kohtaa nyt se kysymys, onko se ikään kuin annettuna vai onko se ikään kuin tämmöisen vuorovaikutteisuuden tai yhteistoiminnan kautta. Se on se kysymys ja mitä mä tässä on nyt, mihin mä oon tässä näillä neljällä esimerkillä ottanut kantaa. Elikkä, katsotaan tää, lähdin liikkeelle kaavasta, miten ikään kuin kaava, prosessia, se menetelmällisesti, se on loppuun asti hiottu, ei nyt ehkä loppuun asti, mutta menetelmällisesti se on niin hyvä kuin voidaan nyt tällä hetkellä kuvitella, mutta se, että miten siihen saadaan se sisältö niin, että kansalaiset, kansalaisryhmät tai yksittäiset kansalaiset ja kansalaisryhmät voi olla siihen tyytyväisiä niin, että heillä on ollut kontribuutio siihen aikaansaannokseen.
Niin se on se iso haaste, mikä on meidän edessä ja mikä on meidän työpöydällä nyt tässä palohankkeessa. Kun me tarkastellaan sitä olemalla mukana, sitä miten kansalaisryhmät ja viranomaiset yhdessä kaavoittajan kanssa miettii erityisesti just näitä strategisia merkintöjä siihen maakuntakaavaan. Miten ne kontribuutiot syntyy ja miten ne viivat tulee vedettyä. Eli me pystytään sanomaan jo nyt jotain siitä, että voiko sitä ajatella yhteisluomisena vai onko se jotain muuta. Ja kyllä näyttää siltä, että varsinkin kun kaavoittaja lähtökohtaisesti sanoi, että ollaan luomassa uusia merkkejä. Ei tarvitse pitäytyä vanhoissa merkeissä, vaan voidaan luoda uusiakin. Eli se suunta on ollut ikään kuin se, että rohkaistuneen yritetään tehdä uusia merkkejä. Ja osin varmaan tässä onnistutaankin, mutta nyt me nähdään sitten, että minkämoiset siinä ensimmäisessä ehdotuksessa, mikä se sisältö tulee olemaan. Eli se on niin kuin hioutunut tämä prosessi, miten tämä osallistuminen ja osallistaminen tapahtuu ja miten siellä saadaan sitten se yhteisluomisen komponentti. Se on nyt työn alla koskien nimenomaan tätä Varsinais-Suomen luonnonarvojen ja varojen vaihemaakuntakaavaa. Mutta sitten nämä muut esimerkit. Niin kun mä pistin tähän näitä apukysymyksiä, tai niitä kysymyksiä, jotka tässä itseäkin mietityttää. Eli mikä on päättäjien ja hallinnon rooli, kun lähdetään antamaan ikään kuin vastuuta ja tekemisen mahdollisuutta kansalaisia kansalaisryhmille. Jos nyt ajatellaan vaikka sitä susikannan hoitosuunnitelmaa. Hoitosuunnitelma astuu voimaa. Tarkoitus on se, että susikanta vahvistuu, mutta susikanta heikkenee. Niin missä kohtaa me pitää miettiä, että missä kohtaa on esimerkiksi hallinnon vastuu on niin kuin kyseessä, tai milloin sitten taas kansalaisyhteiskunnan vastuu ja rooli siinä, että miten sitoudutaan siihen, että käyttäydytään susien kanssa niin kuin ollaan sovittu. Viittaa nyt salametsästykseen. Että molempien rooli esimerkiksi siinä tapauksessa ei ollut mitenkään itsestään selvää, että miten tämmöisessä yhteisluomisen, jos odotetaan, että yhteisluomisella saadaan parempi aikaansaannoksi, niin miten nämä vastuut ja roolit jaetaan ja miten niistä otetaan kiinni. Ja kun puhutaan yhteisluomisesta, niin esimerkiksi tässä meidän tapauksessa tuolla Varsinais-Suomessa, niin me ollaan tutkijoina mukana siellä. Eli me ollaan tutkimassa sitä, mitä me muutetaan. Mikä on se meidän rooli siinä tapauksessa, kun me tehdään toimintatutkimusta. Miten me irrottaudutaan siitä me tutkimasta ilmiöstä. Joissain tapauksissa se on helppoa. Me ollaan niin kuin näissä kuntakeskusteluissa kaavoittaja tai maakuntakaavoittaja ja kunnallinen kaavoittaja yhdessä keskustelevat. Niin me ollaan siinä sivussa ja me tehdään vaan merkintöä, katsotaan miten se keskustelu menee. Silloin se on helppo erottaa. Mutta sitten kun me ollaan järjestämässä, suunnittelemassa työpajaa, jossa luodaan kaavamerkkejä, niin silloin se meidän rooli onkin jo toisenlainen. Me ollaan mukana siinä aikaansaannoksessa. Puhutaan poikkitieteellisestä tutkimuksesta ja poikkitieteellinen tutkimus on just tota, että siellä on kansalaiset, kansalaisryhmät ja tutkijat hallinnon kanssa tekemässä yhdessä sitä, mikä oli tarkoitus. Sitten seuraa uusia teoreettisia välähdyksiä ja sitten siitä seuraa maailmaa joku muutos, on se sitten instrumentti tai joku muu. Eli tavallaan tässä tehdään just poikkitiedettä, mutta se huomaa, että se on itselle haaste, että mikä se tutkijan rooli missäkin tilanteessa on. Että se objektiivisuus ja sen ikään kuin sen turvaviivan taakse asettuminen on vaikeaa. Se on erittäin vaikeaa. Kuten on huomannut siinä tässä porotapauksessa, mikä on siinä tutkijan rooli. Tai Tenon lohikysymyksessä, nämä luonnontieteilijät, jotka sitä lohen elinkiertoa ja genetiikkaa tutkii, niin he ovat siellä koko ajan mukana. Yhteiskuntatieteilijät on siellä myös, mutta nämä on ikään kuin siinä ihan siinä ytimessä. Näin. Eli nämä neljä eläimiin liittyvää esimerkkiä auttaa niin kuin näkemään sitä, että siellä on niin kuin isoja haasteita, jos meinataan yhdessä tehdä jotain. Ja se metsäpeura, se on hieno hanke, tai hieno se metsäpeura palautus, joka on myös saanut LIFE-instrumentilta rahoituksen 7 vuotta ja reilu 5 miljoonaa euroa, jolla sitä prosessia nyt tehdään ja viedään eteenpäin. Ja se on nyt 2-3 vuotta vanha projekti. Ja nyt ensimmäisiä, kun näitä peuroja tarhataan näillä alueilla, koska muutenhan ne palaa Suomen selälle tai Kainuuseen, mistä ne aluperin tuotiin ne vaatimet ja hirvaat, niin nehän palaisi takaisin. Niin nyt ne on sitten ollut tarhattuna muutaman vuoden, ja siellä sitten nyt ensimmäiset vasat, jotka on 2 vuotta, vuoden puolitoista, 2 vuotta, niin päästetään vapaaksi. Että nähdään, että miten se palautus nyt lähtee toteutumaan. Niin se on niin kuin esimerkkinä vaan semmoinen niin kuin myönteinen.
jossa ollaan mukana talkoohengellä tekemässä, 10 organisaatio yhdessä tekemässä, ei ole sitä riistapuolella tuttuun nujakointia. Eli se on, siksi mä halusin ottaa tässä esimerkkinä, että joissain tapauksissa yhteisluominen menee niin kuin sujuvasti eteenpäin. Ja sitten tämä kysymys siitä, että miten ylipäänsä, kun ympäristöasioita ja luonnonvara-asioita hallitaan ja luodaan uusia instrumentteja. Munkin puheeni nyt on ollut hyvin ihmiskeskeinen, vaikka mulla on ollut 4 eläinlajia niin kuin esimerkkinä, että miten näiden lajien kanssa nyt toimitaan. Meillä on ihan konkreettisia yksilöitä siellä, täällä ja tuolla. Niin minkälainen rooli näillä on sitten, kun aletaan puhua yhteisluomisesta? Näillä elinympäristöillä, kun me niitä muokkaillaan ja sitten lajien edellytyksiä muutoin muutetaan. Mikä näiden ei-inhimillisten toimijoiden rooli tässä pelissä? Se on erittäin olennainen kysymys, mutta myös hankala. Enkä mä siihen tässä tapauksessa nyt halunnut ottaa sen enempää kantaa. Mutta, ja muitakin kysymyksiä on. Mutta tämä ikään kuin nyt semmoisena pienenä näkökulmana siihen, että miten ympäristöasioiden ja luonnonvara-asioiden hallinta ja miten niihin voidaan sitä pitkäjänteisyyttä tuoda. Tässä mä otin yhteisluomisen käsitteen tai käytännön avuksi, eli että sen kautta saadaan sitoumusta ja käytäntöjä luotua niin, että ne tavat, olemisen tavat pääsee muuttumaan. Ja se olisi niin kuin väistämättä sitten jollain tavalla semmoista niin kuin pitkää jännettä. Eikä vaan niin, että ihmiset tulee ja antaa lausuntonsa tai kirjoittaa mielipiteensä, kaavoittaja ottaa huomioon, minkä ottaa, ja ihmiset lähtee kotiin, kaavoittaja tekee työnsä ja kaavaa valmis ja maailma muuttuu. Vaan se, että se suunnittelukäytäntö muuttuisi ja vuorovaikutuksen tapa muuttuisi ja samalla sitten muuttuisi nämä käytännöt. Se oli tämä, jos tässä joku pieni tämmöinen mesitsi oli, niin se oli nimenomaan tämä. Mä luulen, että mä voisin tähän vaikka lopettaa ja voidaan keskustella loppuaika, jos näistä 4 eläimestä tai sitten maakuntakaavasta tulee jotain kysyttävää. Kiitos. Olisiko kysymyksiä? Joo, kiitos. Tämä oli oikein mielenkiintoista ja tämä yhteisluomisen käytäntö on kiinnostava idea, niin kuin sä sanoit, että se semmoinen tavallinen käytäntö on se, että sanotaan jotain ja sitten tapahtuu mitä tapahtuu tai jossain ihan toisen alan asioissa, missä on ollut mukana, niin pidetään kuulemisia ja sitten se on vaan niin kuin ikään kuin näytösteatterissa numero 1, että se ei niin kuin muuta sitä kulttuuria, mitä sä sanoit. Ja kysymys on oikeastaan se, että mä voisin kuvitella, että tällaisia asioita mietitään muuallakin kuin Suomessa, vai mietitäänkö, ja onko olemassa jotain ihan, tässä on hyvä esimerkki tämä, mitä sä sanoit tästä peurajutusta, mutta onko olemassa maailmalla jotain esimerkiksi suuria menestystarinoita siitä, miten ikään kuin päätöksentekokulttuuri on muuttunut toisenlaiseksi? Äärimmäisen hyvä kysymys kyllä. Mun täytyy sanoa, että näin yksi kantaan ei tule mieleen mitään isoa menestystarinaa. Mutta hetken mietittyä, niin saattaa tulla ikään kuin Kanadasta mieleen jotain yhteishallinnan malleja, jotka on verrattain toimivia, jossa just oikeuksia ja mahdollisuuksia on jaettu niin, kun niitä on jaettu yhteistyössä ja tietyn käytännön ja tämmöisen niin kuin periaatteiston kanssa. Et sieltä saattaisi löytyä esimerkkejä. Ja varmaan Suomestakin löytyy jotain esimerkkejä, jotka on niin kuin onnistuneita, mutta jos täällä isossa mittakaavassa instrumenttien luomisen tasolla, niin saattaisi olla, että sieltä löytyy. Vielä kysymyksiä. Joo, kiitos. Mä en tiedä oikein, en sanoa, että kehtaanko mä kysyä tällaista. Se liittyy siihen yhteen esimerkkiin niistä peuroista, metsäpeuroista ja
valkohäntäpeurahan on eri asia, eikö niin? Ja niitä on joka puolella, niin miten ihmeessä nämä pidetään erillään, että pystytään tavallaan seuraamaan sit niitä tuloksia? Ehkä tämä on ihan hassu kysymys, mutta kysyin nyt kuitenkin. Joo. Toi on ollut pitkään probleemi tai haaste, että miten pidetään porot ja metsäpeurat erossa toisistaan, kun ne lisääntyy keskenään. Eli sitä varten meillä on metsäpeura-aitaa olemassa Kainuussa, että nämä lajit pidetään erillään. Näin. Mutta se, että Suomen selällä ja Kainuussa niin valkohäntäkaurit tai peurat eivät sillä tavoin ole samoilla seudulla, että olisin ainakaan kuullut, että niiden hallinnan kanssa tai näiden lajien kanssa elämisen suhteen olisi tullut ongelmia. Erityisesti just niin kuin nämä suurpedot on noussut esiin metsäpeuran yhteydessä ja näin. Mutta se on selvää, että Varsinais-Suomessa on huomattavan paljon metsäpeuroja, tai eteläisessä Suomessa on. Ei metsäpeuroja, vaan näitä valkohäntäpeuroja. Kyllä. Mutta en mä näe sitä niiden lajien yhdessäoloa niin kuin probleemina, eikä korvi ole kantautunut, että näin olisi. Hyvä kysymys. No mä voisin kysyä tämmöistä, että tämmöisiä kaavoja, kun laaditaan ja on erilaisia toimijoita ja osapuolia, niin se voi olla varmaan joskus aika vaikea ja pitkällinen prosessi, että löydetään se tavallaan se yhteinen idea. Ja onko semmoista havaittavissa, että sitten että tavallaan sen prosessin aikana tulee tämmöistä loppausta jostakin ihan ulkopuolelle, joka tavallaan muuttaa sitä yhdessä tekemiseen tyyliä, tai miten sen sanoisi, että tavallaan se muuttuu jollain tavalla se kaavan sisältö, jonkun osapuolen rupeakin ajattelemaan eri tavalla esittää erilaisia asioita. Kyllä. Siis ei välttämättä nyt liittyä tähän Varsinais-Suomen kaavaan, mutta sen on melkeinpä näihin kaikkiin lajeihin liittyen ja siihenkin prosessiin liittyen, niin ihmiset on erilaisia. Ihmisillä on erilainen läsnäolo näissä suunnittelutilanteissa, että edustavatko he itseensä vaikka kansalaisena vai ajavatko he etua. Se on näissä hyvin monessa tilanteessa, mutta myös näissä meidän foorumeissa, jotka liittyy tähän Varsinais-Suomen kaavaan, niin myös siellä huomaa se. Että tavallaan yksityishenkilönä ollaan keskustelussa näin. Keskusteludynamiikka menee, mutta sitten huomataan hetki myöhemmin, että minullahan on etu ajettavana. Ja se kääntyy. Että tavallaan sitä kautta loppaaminen ja se intressi tulee mukaan kuvioon. Mutta ihan sen toki täytyy tullakin, mutta sen jokaisessa suunnittelutilanteessa just huomaa sen inhimillisen roolin. Jos me oltaisiin markkinoilla tutkimassa markkinoita, niin silloin siellä olisi vielä se kuluttaja ja kansalainen ja sitten olisi jotain muuta. Mutta kyllä sen huomaa. Se oli oikein hyvä kysymys, että siihen törmää jatkuvasti, kun joutuu puntaroimaan sitä, että mistä näkökulmasta tässä nyt puhutaan. Kiitos. Mä kysyisin tuosta susikysymyksestä, että vähän jäin ehkä siitä miettimään, että kun se ehkä ainakin kuvittelisin, että saattaa olla näistä neljästä keissistä kaikista jotenkin tämmöinen kuumin ehkä siinä mielessä, että mietin, että kuinka helppoa ehkä on saada niitä salametsästäjiä esimerkiksi sinne keskustelemaan näistä aiheista. Tietysti he ei varmaan ilmoita, että he ovat niitä salametsästäjiä, että sitä nyt ei voi varmaan tietää, että ovatko he paikalla vai ei, mutta että niin ehkä vielä just kun sanoit, että siellä oli tämmöistä kuumaa deliberaatiota käytetty, että vähän niin kuin tarkemmin just siitä ja mitä sä kuvittelet, että saadaanko ne oikeasti nekin tyypit mukaan näihin keskusteluihin ja onko tällä vaikutusta heihin? Toi jälleen ihan mahdottoman hyvä kysymys, mutta se on toki just vaikea sanoa, kun mekin järjestettiin silloin 10 tällaista kylmän deliberoivaa työpajaa, kun oltiin tekemässä Riistakeskuksen kanssa sitä edellistä kannanhoitosuunnitelmaa, niin että ketä siellä sitten oli läsnä. Oli kutsuttuja henkilöitä, jotka oli läsnä, näin. Niin tuohon on mahdoton ottaa kantaa, että kuka siellä oli ja mikä oli kenenkin tausta niin sanotusti. Mutta se, mikä tuossa tulee mieleen, ja mikä oli meilläkin semmoisen kantavana voimana siinä, kun me oltiin mukana tekemään sitä kannanhoitosuunnitelmaa, että tehdään niitä toimenpiteitä. On se sitten
Esimerkiksi silloin pistettiin alue, oli jo kokeiltu susien ulosteen keräämistä ja siitä DNA:n ottamista niin, että saadaan ajan oloon saadaan esimerkiksi varsinaissuomalaisten susilaumojen sukupuu. Sitten tunnistaa tutkijat, että mistä sudesta on kysymys. Kun Pohjanmaalta löytyy suden jätös, niin pystytään sanoa, että ahaa, se tulee tuolta. Niin tällainen ikään kuin, että aletaan DNA:lla seuraamaan keskustelua tai tätä susien määrää, niin se laannuttaa keskustelua siitä, kuinka paljon susia on missäkin, koska aika helposti päästään kiinni siihen, että mikä se minimimäärä on. Eli tämä on nyt ollut tämmöinen kiertäen vastaus siihen, että aletaan saamaan ikään kuin käsitystä siitä, kuinka paljon susia on, ja sitten mitä muita tämmöisiä esimerkkejä nyt voisi olla, jotka helpottaa suden kanssa olemista. Niin tämä oli se meidän ikään kuin semmoinen käytännöllinen filosofia siinä, että yritetään keksiä sellaisia toimenpiteitä, jotka helpottaa suden kanssa olemista, ja sitä kautta ehkä luodaan olosuhteet sille, että se salametsästys ei enää ole semmoinen juttu. Tai siihen tulee jopa semmoista yhteisöllistä kontrollia, että sitä ei sille anneta sellaista hyväksyntää, kun sille ehkä on joskus annettu. Se, että just siinä työssä me ei suoraan kohdistettu, ei annettu tilaisuuksissa kysyä, että kuka on metsästänyt susia salaa, ei lainkaan tällaista, vaan niin kuin luodaan olosuhteet sille, että se salametsästys, kun sitä kerran on, niin se ei olisi niin tavallaan ok. Että jonkunlaista normipainetta tulisi siitä vastaan. Siihen monenlaisiakin konsteja kokeiltiin, ja se voi olla, että ajanoloinen jotkut alkaa toimia. Eli yhteistyöryhmät reviiritasolle perustettiin, niitä on 25 plus tällä hetkellä tämmöisiä yhteistyöryhmiä, jotka keskustelevat asioista. Ja sitten tämä DNA-puoli. Eli monenlaista asiaa tehdään, joka pikkusen saa ehkä sitä katsetta sinne toisella tavalla. Mutta se toki on näin, että salametsästystä on. Mutta myös susia on. Varsinais-Suomessakin on huomattavan monta laumaa. Ja kyllä se susi on niin kuin löytänyt paikkansa ja tehnyt tilaa, osoittanut valtaansa niin sanotusti. Näin. Pitkä vastaus hyvään kysymykseen. Enkä edes vastannut kysymykseen. Mä voisin kysyä sellaista, että kun toi Tenojokihan on niin kuin Suomen ja Norjan välinen, tai semmoinen rajajoki, niin oliko tässä teillä mukana norjalaisia osapuolia? Se, ne työt, joissa mä oon ollut mukana, jossa siinä työssä yritettiin saada kiinni siitä, että miten paikallista tietoa, saamelaista traditionaalista tietoa tai sitten muuten paikallista tietoa saadaan lohipäätöksentekoon, tieteellisen tiedon rinnalle. Me tehtiin siitä työpajojen sikermä ja sitä tarkasteltiin. Näin. Eli meidän tarkoitus oli ikään kuin katsoa sitä Suomen puolelta, sitä tiedon virtaa, että millä edellytyksillä, miten nämä toimijat itse näkee sen, että millä edellytyksillä tätä saamelaistietoa voisi käyttää päätöksenteossa, miten sitä pitäisi käyttää. Eli se työ, missä mä olen ollut mukana, niin ei ole ollut kytköksiä Norjan puolelle. Mutta mun kollegoilla, jotka on sitten taas näissä seuranta- ja tutkimusryhmissä mukana, joissa on näissä ryhmissä niin on esimerkiksi edustajia Suomen saamelaiset ja sitten on Norjan saamelaisia edustajia ja norjalaisia tutkijoita ja suomalaisia tutkijoita. Et he on ikään kuin tällaisessa rajat ylittävässä yhteistyössä tekemisessä. Mä oon tutkinut vaan kollegoideni kanssa sitä suomalaista hallintokäytäntöä ja miten siihen saataisiin uutta tietoa, joka on vanhaa tietoa. Onko vielä kysymyksiä? Eipä taida olla. Kiitämme. Kiitoksia.